No kyllä se, varsinkin jos ensimmäistä kertaa tänne alueelle tulee tuossa Störsvikin tietä ajassa, niin se on jonkinnäköinen vau-fiilis, mikä siinä syntyy. No tää Pikkala on tämmönen Siuntion merellinen helmi, mitä suuri yleisö ei juurikaan vielä tunne. Mutta täällä on kyllä hyvä rakentaa, täällä on tilaa rakentaa, täällä on paljon erilaisia tontteja, täällä on eri kortteleihin tehty erilaista kaavaa, tää on kivan näköinen alue. Kyllä täältä jokainen löytää itselleen paikan omalle unelmatalolle. No Siuntio on tämmöinen kasvava kunta tässä lähellä pääkaupunkiseutua. Täältä on matkaa tuonne Helsinkiin vaan reilu puoli tuntia ajomatka. Pikkala-alue on taas sitten täällä Siuntiossa se paikka, mihin tämä kasvu paljolti keskittyy. Näissä kehityshankkeista niin tärkeää on tässä ihan lähiaikoina, että on suunnitteilla, että uusi päiväkoti aukeaa tänne toivottavasti jo ensi vuonna. Sitten toinen tärkeä asia, joka on jo meneillään, se toteutus on toi Hangontien ja Störsvikin tie, joka tulee tänne Pikkalaan, niin sen risteyksen parantaminen liikenneturvallisuuden kannalta. Sinne rakennetaan muun muassa alikulku ja se remontti valmistuu lokakuussa tänä vuonna. Ja pidemmällä aikavälillä, kun me lähdetään miettimään, niin saavutettavuus paranee sillä, että Kirkkonummelle tällä hetkellä tuleva nelikaistainen moottoritie, niin se tullaan jatkamaan Siuntioon saakka. No kyllä mä sanoisin, että se on luonto, rauha, turvallisuus. Ja se isojen kaupunkien vilskeessä ja yhä siellä lisääntyy tuo häiriökäyttäytyminen jatkuvasti, niin kyllä se saa aikaan sen, että moni ihminen hakee rauhallisempaa asuinpaikkaa pienemmiltä paikkakunnilta ja se toimii kyllä Pikkala ja Siuntion eduksi. No Rock Resort on tämän Pikkala-alueen tämmöinen crème de la crème-alue, eli parasta Pikkalaa. Ja täällähän meillä on tietysti hieno asuinalue, Rock Resort, ja sen keskellä on sitten maailman parhaaksi par 3-kentäksi tähtäävä Rock Golf. Suomen parhaaksihan tämä valittiin tuossa jo viime vuonna, paras golfkenttä Suomessa ylipäätään. Ja sitten meiltä löytyy à la carte ravintola, The Rock Restaurant, ja toivon kovasti ja uskon, että näistä tekijöistä niin tämä alue tunnetaan 10 vuoden päästä hyvinkin. No kyllä se on erilaisia harrastuksia raikkaassa ulkoilmassa tuolla luonnon helmassa, että siellä voi käydä vaikka lasten kanssa niin arjastamassa tai sienestämässä tai luontopolkuja patikoimassa. Sellaista yhteistä tekemistä sitä on vaikeampi tuolla kaupungissa toteuttaa. Luonto ja erilaiset harrastukset, mitä täällä voi toteuttaa ja sitten erityisesti tämä asukkaiden yhteisöllisyys täällä. Tämä Pikkala-alue on tämmöinen pieni kylä täällä Siuntion merenrannalla ja täällä on hyvä olla. No Rock Resort on rakennettu tänne merenrannalle korkeatasoinen laadukas uusi asuinalue ja tässä on vähän sellaista niin kuin mökkifiilistä, että täällä Rock Resortissa sä oot niin kuin lomalla jopa arkenakin. Mutta ehkä mä summaisin sen sillä tavalla, että Rock Resort se on enemmän, se on kuin elämäntapa. No kyllä se, varsinkin jos ensimmäistä kertaa tänne alueelle tulee tuossa Störsvikin tietä ajassa, niin se on jonkinnäköinen vau-fiilis, mikä siinä syntyy, kun pikkuhiljaa ensin merenranta sieltä paljastuu puiden takaa, sitten tullaan lähemmäksi, niin rupeaa näkymään näitä kauniita golfkenttiä. Ja olen mä kuullut tuossa Rock Golfin terassilla monen tänne tulleen sanovan ääneen, että vau, tää on ihan kuin olisi ulkomailla. Täydellinen sunnuntai Rock Resortissa. Sanoisin niin, että se alkaa aamuuinilla. Tuossa on tuo hiekkakuoppa, jossa on puhdasta, kirkasta vettä aamuuinti siellä. Sen jälkeen tietysti aamiainen, brekkari ja sitten sen perään voisi tulla pari kierrosta golfia tässä Rock Golfin huippukentällä tai vaihtoehtoisesti joskus voi tietysti mennä tuohon viereen naapurissa oleville Pikkala Golfin isommille kentille heittämään kierroksen. Sen jälkeen tietysti niin voisi vaikka ottaa terassilla jälkipelit pelikavereiden kanssa jutustella siellä ja sitten siirtyä kotosalle. Siellä auringossa chillailen omalla terassilla siinä iltapäivä sitten ja lopuksi illalla sitten tänne The Rock Restauranttiin syömään huippuhyvää illallinen. Siitä se hyvä päivä muodostuu Rock Resortissa.